erittäin hyvä. Ja sitten takaisinpäin. Pitkä talu sinne on. Ja pysä. Noniin. Silittele sitä. Samoja haikkuja tunkee taas sun nenä. Ei nyt ihan suuria. Kelkan se rekisteröi aika nopeasti mun mielestä, ja ehkä kapulaan otti vielä vaisummin mitä kuvittelin, ei mikään vaamuri, tämä ei ole mikään ihan tohtori huippusetsin kanssa, olisi löytynyt vähän tekemään töitä sen taistelun kanssa, että täytyy palkkaushomman, mutta löytyi vielä etsummin mitä kuvittelin siinä. Tuo puolustusvoimani oli ihan kysymysmerkki, kun ei oikeastaan sellaisia tilanteita ei ole tullut missään vastaan. Nähtiin mitä tapahtui. Okei, katsotaan paperivalossa. Toimeentulokyky, rohkeuspuoli. Plus 1, selkeästi plussan puolella kohtuullinen, erikoiskokeilta toi kelkka ja sitten toi piimojen huone. Sitten tää koko testi. Vähän olisi saanut toimia jossain niin kuin siinä puolistuksessa. Terävyyttä löytyy, kun se jätetään yksin seinään, mitä se vastaa? Vastaahan se, kun se tulee... No se vastassa. Juu, eikö se kuulu mitään? No sitten ihan lopussa, mä ajattelin, olit jo kiinni, että Kohtuullinen, plus 3 ilman jäljellä jäävää hyökkäyshalua, kyllähän se vastasi ihan noin pääsi hyökkään loppuun asti siitä. Ei se nakkasahalla vaan myynyt. Puolustushalu, tässä tulee se esiin tuohon terävyyteen nähdä, että kun se on yksin, niin se pelittää, mutta kun se on sun kanssa, niin se selkeästi näyttää, että hoida homma, kun on joutunutkin vaikeuksiin tässä. Sä on vielä pärjännyt nakkarilla yksin. Niin, ei se näe oikein. Se on vähän siinä välissä silloin ja se on niinku hölmistyneenä, että mitähän tää niinku tarkoittaa. Että tässä tullaan jo niinku iholle, mutta selkeästi siellä on sitä plus 1 pian, mutta kykyä ei ole. Fyysisellä sijoittautumisella se niinku näyttää. Taisteluhalu, tosiaan keppileikki tuossa erikoiskokena plus 2 kohtuullinen. Uhkaa se ei kestä siinä, että kun sitä katsoo silmiin, niin se ei niin kuin huomaat siinä. Ja sitten se tulee kyllä kiinni siihen, mutta ote on sellainen, että se saa asetettua. Mutta kyllä on niin kuin tossa yleensä mitä hullumpi
vetokoira on, niin sitä isompi saalis sillä on sitten. Mutta tää ei ainakaan näin niin keppileikissä, että se Ei saalisviesti ei sinänsä ole. Niin. Se on ollut perustaa siis semmonen, että se lähtee kyllä niin heitettävänkin lelun perään, mutta se on suuri ongelma on siis sylkeä. Joo, mutta ei ole ongelmaa, että jos sitä vähäisiä onnista pystyy lisää, niin järjestelmällisillä reunauksilla. Hermot plussan puolella, +1 hieman rauhaton, rupeaa lähentelee jo niin parempaakin hermorakennetta. Jossain kohtaa näkyy tossa, että hermo pikkusen niin kuormittuu siinä. Mutta ei paha hermoiltaan kyllä. Aika hyvä. Temperamentti +3 vilakas, ottaa oikeasta suunnasta oikealla lailla. Ärsykkeen kun semmoinen tulee, muuten se voi olla vähän rauhallisempikin tossa. Kovuus, mitä muistelee, kärsimiä pahoja ei pahasti, +3 kohtuullisen kova. Noista laitteista jo nähdään, että se ei se oikein välitä, se menee heti haaria haistaa siellä nenäpiskalle ja tynnyriä ja saunassa vähän kolisee siellä, mutta ei se välitä niistä. Luoksepäästävyys. Tällähän se on melko streitti tässä, mutta kuormituksen jälkeen huomataan, että koira ei oikein tykkää siitä henkilöstä. Jokaisen päälle niin hyökkäsi tuossa se jäykistyy, niin huomaa, että se on niin patsas siinä, se seisoo häntää, kun harja terästä noin ylhäällä, hiljaa haistelee siinä. Ei tule, niin kuin tässä se tulee tarjoaa itteensä sivuttain, vaan se on hyvin varautunut. Aavistus pidättyväisyyttä löytyy koirasta, ei ole ihan niin rento relaxenään siinä. Tämä näkyy paperiin, kun se nähdään tuossa. Laukaus varma, niin itä se ei tosiaan reagoi niin mihinkään suuntaan. Mitäs se isännys sai pistää? 174. 173 pojalla. Pisteen sisään näin. Toleranssi on kohdalla.